hyvinvointia, vaan että saan tän joen tähän taustalle ja silloin mä ajattelin lukea tässä jotain yksinkertaista raamatun paikkaa, mutta mulla ei nyt ole raamattua vielä mukana, kun se on kauan painava. Ja mulla ei ole toista vaihtoehtoa, mutta mä tulin vaan kokeilemaan. Mutta tosiaan tää tuuli on vähän tämmönen, mutta tää pipo onneksi suojaa aika hyvin. Että tässä on se kiva, että tässä saa aika hyvin vähän linnunlaulua ja pikkasen joen ääntä ehkä. Ja vähän hauska kokeilla tää jossain muualla. Hei, nyt ei kuulu tuuli, koska ei tuulekaan niin paljon. Tää on ollut vähän tuulisia päiviä, kesällä niin kylmä tuuli. Kiva, että mä sain toin joenkin kuitenkin näkymään tuon taustalle. Tää laatu on nyt aika huono, koska mä laitoin ton mikin sillä, että mä näen itteni. Niin mulla on toi etukamera käytössä. Sitten ensi viikolla tai sitä seuraavalla viikolla pitäisi tulla noin LED-puihin, niin sitten voi näkyä taustalla myös noita ton koivun lehtiä. Mutta täällä on nykyään aika karua, niin että ei ihan kauheasti sellaista tuulen suojaa, mutta en mä usko, että aina onkaan niin tuulisia päivittää, että niin aina sen ei pitäisi häiritä, mutta ei tää mun mielestä nyttenkään kauheasti häiritse. Tää on siis meidän kotoa ihan tosi lähellä. Tosiaan ihan siunaus, minkä Jumala meille antoi, että saadaan asua ihan joen vieressä. Just se mitä mä rukoilinkin, ja se oli mulle tosi tärkeää, että pääsee helposti luontoon, kun mulla ei ole niin helppo aina lähteä kauemmas. Mut sitten luonto on mulle tosi tärkeä ja sellainen, että mä tykkään viettää Jumalan
kiitoksella ja rukouksella. Pyyntö ne tiettäväksi Jumalalle. Ja Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne Kristuksessa Jeesuksessa. En tiedä menikö se ihan noin, mutta sinne päin. Filippiläiskirjan 4 ja 6-7 muistaakseni. Älkää mistään murehtiko. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoitusta. Julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme koston päivää. Lohduttamaan kaikkia murheellisia.
ja yliökaltaiseksi, joka kantaa juhlapäinettä niin kuin pappi. Ja morsiamen kaltaiseksi, joka on koruillansa kaunistettu. Logit on ilmeisesti herännyt, kello on siis 3:36 aamulla. On tässä meidän ikkunan äärellä, me asutaan joen äärellä. Okay. Sillä niin kuin maa tuottaa kasvunsa ja niin kuin kasvitaara saa siemenkylvynsä Persamaan, niin saattaa Herra Persamaan vanhurskauden ja kiitoksen kaikkien kansojen tähden. Kaikkien kansojen tähden. Kiitokset kaikkien kansojen tähden. Kiitokset kaikkien kansojen morsiamen kaltaiseksi. Hän meitä puettaa morsiamen.
autua se mies, joka Herraa pelkää ja suuresti halajaa hänen käskyjänsä. Hänen jälkeläisensä tulevat voimallisiksi maassa. Oikeamielisten suku tulee siunatuksi. Varallisuus ja rikkaus on hänen huoneessansa, ja hänen vanhurskautensa pysyy iankaikkisesti. Oikeamielisille koittaa pimeydessä valkeus, armollinen, laupias ja vanhurskas. Hyvin käy sen miehen, joka on laupias ja antaa lainaksi, joka hoitaa asiansa oikeuden mukaan. Sillä ei hän ikinä horju, vaan hurskas säilyy ikuisessa muistossa. Ei hän pelkää pahaa sanomaa. Hänen sydämensä on vahva, sillä hän turvaa Herraan. Sillä hän turvaa Herraan. Hänen sydämensä on luja ja peloton, kunnes hän vihdoin ilolla katselee ahdistajiaan. Hän on runsaskätinen. Hän antaa köyhille. Hänen vanhurskautensa pysyy iankaikkisesti. Hänen sarvensa kohoaa kunniassa. Jumalaton näkee sen ja närkästyy. Hän kiristelee hampaitaan ja pakahtuu. Jumalattomien halut raukeavat tyhjiin. Autuas, ylionnellinen, kadehdittavassa asemassa oleva on se mies, joka pelkää Herraa, joka kunnioittaa Herraa, joka pitää Herraa suuressa arvossa ja suuresti halajaa hänen käskyjänsä, hänen sanansa. Hän tulee siunatuksi. Varallisuutta ja rikkautta on hänen huoneessansa. Varallisuus ja rikkaus on hänen huoneessansa. Herran tuntemisen rikkaus. Herran tuntemisen varallisuus. Ja hänelle koittaa pimeydessä valkeus. Jumalan tuntemisen valkeus. Vanhurskauden tuoma rauha ja ilo. Eikä Jumalan vanhurskauttama ikinä horju. Hän säilyy Jumalan muistossa koko ajan. Eikä hän pelkää pahaa sanomaa. Ja sydän pysyy vahvana. Miksi? Koska hän turvaa Herraan. Hän tuntee Herran. Ja on oppinut näkemään, että Herra on luotettava.
tapahtumisi mitä, hänen sydämensä säilyy lujana ja pelottomana. Vihollinen näkee sen ja vihollisen halu raukeaa tyhjiin. Ja Jumala tulee kirkastetuksi. Ja Jumala saa ilolla iloita minusta. Ja minä saan ilolla iloita Jumalasta. Autuas on se asema.